Huomenta kaikille webinaarin kuulijoille ja tervetuloa Business Coachien webinaarisarjaan. Tänään aiheena on henkilöstötuottavuus ja meitä on äänessä täällä minä eli Tiina Ojala ja minä eli Tarja Kyllönen. Tervetuloa mukaan. Tarkoitus on, että webinaari kestää puolisen tuntia. Pidetään aikataulusta kiinni, niin mennään heti eteenpäin. Muutama sana alkuun siitä, että mikä on Business Coach yrityksenä. Eli meillä kaikilla, ketä toiminnassa on mukana, on vankka kokemus henkilöstöjohtamisesta ja varsinkin henkilöstötuottavuuden kehittämisestä. Se, miten tämä asia näkyy käytännössä, niin voidaan lähteä ihan tuolta vasemmasta reunasta liikkeelle, eli henkilöstöhallinnon asioiden hoitaminen, henkilöstöpäällikkönä toimiminen, ihan niiden perusprosessien kuntoon laittaminen niin on hyvinkin tuttua. Meillä on kokemusta yritysmaailmasta ja julkiselta sektorilta, eli on niin kuin monenlaisia asioita tullut vastaan niin työsuhde- kuin viranhaltijapuolellakin. Tarja voi kohta kertoa sitten vähän lisää omasta taustastaan, kun päästetään hänet ääneen. Sen lisäksi on oltu tekemisissä monenlaisten tuottavuusprojektien kanssa. Ne on lyhyitä tai pidempiä, ihan riippuu yrityksen tilanteesta ja tarpeesta, että mitä täytyy saada aikaiseksi. Työterveyden tai työkykyisyyden edistäminen on tänä päivänä hyvinkin tärkeää. Siellä on isot rahat kyseessä, jos henkilö sairastuu ja joutuu pois työelämästä, niin näiden asioiden ennakoiminen on yksi keskeisimpiä henkilöstöjohtamisen tehtäviä. Ja samalla myös sitten tämänkin päivän teemaan liittyen niin henkilöstötuottavuuden yksi keskeinen osa-alue. Tämän lisäksi me ollaan sitten tehty töitä myös teollisuuden parissa. Ja siellä ihan linjaesimiehenä tai lähiesimiehenä ja jopa yksikön vetäjänä. Eli kaikki nämä erilaiset esimiestön funktiot on meille tuttuja. Kyllä. Ja varsinkin sekä johdon että esimiestyön mentorointi, sellainen rinnallakulkijan rooli tai mentori ihan bisneskumppanista voidaan myös puhua, strateginen henkilöstösuunnittelu, mitä kaikkea siihen henkilöstöpuolelle liittyykään, niin on käytännössä monessakin asiassa, monessakin kohtaa niin menty läpi ja mietitty, että miten asioita kannattaa ratkaista. Ja oikeastaan sitten näiden kokemusten perusteella ja havaintojen perusteella, mitä nyt sitten siellä eri työtehtävissä on tullut, niin syntyi ajatus Business Coachista yrityksenä, eli myydään omaa henkilöstöjohtamisen henkilöstöpäällikön työn osaamista eri kokoisille yrityksille, joko määräaikaisina projekteina tai sitten ulkoistuspalveluna, jolloin yritys voi ostaa sen henkilöstöpäällikön itselleen siinä määrin, mitä tarvitsee. Ja sitten päästetään varmaan Tarja ääneen henkilöstötuottavuuden osalta. Joo, meillä on tosiaan tänään aiheena henkilöstötuottavuus ja lähdemme sen takia just tästä henkilöstötuottavuudesta, koska kaikki nämä henkilöstön johtamisen ja henkilöstön kehittämisen toimenpiteet, jos ne hoidetaan hyvin, niin ne vaikuttaa tähän työn tuottavuuteen, henkilöstötuottavuuteen. Ja jokaisella näillä toimenpiteillä on mahdollisuus säästää euroja tai lisätä niitä euroja sinne viivan alle. Ja työn tuottavuus on ollut yksi suomalaisen työelämän suurimmista haasteista jo pitkään. Ja vuodesta 2009 lähtien itse asiassa meidän työn tuottavuus on ollut aika huonossa jamassa. Ja sitä kun on tutkittu, niin on mietitty, että varmaan aika paljon lähtee siitä, että silloin kun oli lama, niin mentiin sellaiseen säästömoodiin ja lähinnä vaan leikattiin kustannuksista. Mutta sen jälkeen ei ole enää sitten satsattukaan tähän henkilöstön kehittämiseen niin paljon, tai sitten esimerkiksi markkinointiin ja myyntiin tällaisia asioita. Niin ollaan vähän jääty sinne samaan lamaan, samaan kuoppaan. Toisin kuin muun muassa esimerkiksi Ruotsissa sen laman jälkeen 1,5 vuotta siitä, niin päästiin sitten jo aika lailla paljon parempia tuloksia. Ja siellä muun muassa yritysten tuottavuus on paljon parempi. Mutta se, mitä täällä Suomessa on, että kun on vähennetty porukkaa, niin yhä
suuremmassa määrin meillä on enemmän kiirettä. Ja toisaalta taas sitten myös tällaista sähläämistä, joka osaltaan johtuu myös tästä kiireestä. Ja ei ehkä nähdä sitä, että kun tätä työelämän laatua voitaisiin parantaa, niin siitä todellakin tulisi näitä kustannussäästöjä tai tuottavuuden parannusta, vaan se nähdään enemmänkin tällaisena menoeränä. Mutta kun tätä on tutkittu, Suomessa on tutkittu erittäin paljon henkilöstötuottavuutta. Se on tutkittu ainakin 10 vuotta. Lapin yliopistossa Marko Kesti on panostanut tähän paljon. Ja sitten professori J. Ahonen ja Ossi Aura on tutkinut tätä erittäin paljon myös. Niin kaikki nämä tutkimukset osoittaa, että jos henkilöstötuottavuuteen panostaa, niin se tuottaa todellakin tulosta ja jopa parissa vuodessa päästään jo selkeästi parempiin tuloksiin. Okei. Mennään eteenpäin. Eli erilaisissa medioissa on paljonkin artikkeleja tuottavuudesta. Tarja on napannut yhden kuvan tähän. Kerrotko lisää? Jota vielä liittyy tähän sähläysasteeseen. Eli tuossa oli maaliskuussa Talouselämässä juttua Ammattiliitto Proon tekemästä tällaista tutkimuksesta omalle jäsenistölle. Ja siellä todettiin, että työpaikkojen sähläysaste voi olla jopa 35–55%. Eli se on aika iso määrä, jos miettii, että jopa puolet ajasta menee niin kuin sähläämiseen. Ja mitä tämä sählääminen sitten on, tai miten se näkyy, niin se näkyy turhana työnä. Se näkyy myös tekemättä jääneenä tehtävinä, koska sitä aikaa menee ylimääräiseen sähläämiseen. Ja etsitään paljon asioita ja myöskin joudutaan korjaamaan sitten paljon virheitä, jotka johtuu tästä. Ja toisaalta taas, kun tähän liittyy myös nämä motivaatio-ongelmat, niin siellä työpaikalla saattaa sitten käyttää paljon aikaa sellaiseen toisarvoiseen puuhasteluun ja jopa omien asioiden hoitamiseen kesken työpäivän. Ja taustalla on muun muassa puutteelliset henkilöstöresurssit, kaikki ne jatkuvat häiriöt, mitä nykypäivänä on työelämässä, mutta myös sitten stressi ja tämmöinen niin kuin pitkittyneen stressiin aiheuttava uupuneisuus ja väsymys työssä. Ja ennen kaikkea myös heikko johtaminen ja huono työn organisaatio näkyvät tässä sähläämisessä sekä myös työyhteisöongelmat. Jos esimerkiksi ajattelee, että työyhteisössä on jotain työpaikkakiusaamista tai muuten vaan tällaista kissahännänvetoa eri ihmisten välillä, niin se näkyy tosi äkkiä sinne työyhteisön ilmapiiristä. Ja vaikka se alun perin olisi vaikka 2 ihmisen välistä, niin hyvin pian se leviää sitten koko siihen työryhmään. Ja se aika saattaa mennä enemmänkin niiden välien selvittämiseen kuin itse siihen perustyöhön. Okei. Siirrytään sitten kuitenkin eteenpäin, että mitä näille asioille voidaan tehdä, koska paljon on tehtävissä ja aika varsin pieni panostuksin loppujen lopuksi. Eli noihin Marko Kestin ja hänen kumppaninsa tutkimuksiin liittyen niin on tällainen käsite olemassa kuin työelämän laatu. Ja työelämän laatuhan on paljon sellaista asiaa, mitä on aika hankala nähdä tai mitata, että jos verrataan esimerkiksi vaikka myynnin tunnuslukuja, niin mitä on sitten työelämän laadun tunnusluvut. Nämä on nimenomaan just sitä, että millä se henkilöstöjohtamisen työ tehdään ja nähdään tuottavana. Mutta siellä on suuri potentiaali tämän osuuden, tämän laadun kehittämisessä ja näitä voidaan sitten mallintaa ihan eurotasolle yritysten omien tunnuslukujen mukaan. Paljon saadaan aikaan erilaisten prosessien ja toimintatapojen uudistamisella, eli työ sujuu, on selkeämpää kuka tekee mitäkin, se pienentää sitä ajankäyttöä, joka kuluu tämmöiseen sähläämiseen ja miettimiseen, tai sitten siihen, että kun ei oikein ehkä huvita niitä töitä tehdä, jos on vähän epäselvää, että kuka mitäkin tekee, niin melko helpostihan sitä valuu sinne Ilta-Sanomien sivuille tai Facebookiin tai käy sitten vaikka vähän pidemmällä lounastauolla. Mutta sen verran nyt sitten, että millä keinoilla voidaan tähän työelämään tai tuottavuuteen vaikuttaa, niin löytyy tuosta alimmaisesta kohdasta, eli hyvä johtajuus on varmastikin kaikkein keskeisimpiä näistä asioista. Ja se, mikä on sitten business coachin rooli tässä yhteydessä, niin meillä on tämä henkilöstöjohtamisen asiantuntijuus ja se
kumppanikuvio asiakasyritysten kanssa on nimenomaan sitä varten, että yhteistyöllä mahdollistetaan tämä hyvän johtajuuden toteutuminen siellä asiakasyrityksessä. Työntekijöiden motivaatio, siihen on työkaluja, jolla päästään kiinni. Voidaan selvittää se, että mikä meitä kutakin oikeasti motivoi ja saa siellä töissäkin sitten syttymään siitä työtehtävästä. Tai vastaavasti, jos on jotain haastetta, että millä kummalla niitä työntekijöitä motivoisi, niin näillä työkaluilla pystytään sitten selvittämään ja paljonkin kehittämään sitä työntekokulttuuria. Työelämän laatuun vaikuttaa työnhallinta, osaaminen, millä tavalla se perustehtävä on hoidossa. Organisaation ilmapiiri, hyvin tärkeä asia. Hiljaiset signaalit on sellaisia, joista täytyy pystyä tarttumaan kiinni ja olemaan vähän niin kuin etukenossa ratkomassa niitä asioita. Eli sellaiset tietynlaiset tuntosarvet tarvitaan, mutta tähänkin on nykyisin onneksi jo välineitä, joilla tästä pystytään niin kuin pääsemään perille. Ja ylipäätään sitten se sujuva toiminta, siitä äsken olikin jo vähän mainintaa, eli näiden erilaisten prosessien ja toimintatapojen ja sen varsinkin linjakkaan esimiestyön myötä sitten tulee tämä sujuvuus sinne arkeen. Ja sitten Tarjalla taitaa olla jatkoa tähän näin. Joo, eli Ossi Aure ja Li Ahonen on tutkinut tätä strategista hyvinvointia. Ja se, mitä he tarkoittaa tällä strategisella hyvinvoinnilla, niin on se osa henkilöstön hyvinvoinnista, jolla on merkitystä sen organisaation tulokselle. Eli ei ihan mikä tahansa tämmöinen virkistyspäivä tai muu, vaan sen todella täytyy olla merkitystä sitten sille tulokseen. Ja he näkee, että strategisen hyvinvoinnin johtaminen niin liittyy tähän strategiseen johtamiseen, myös henkilöstön johtamiseen, ihan tähän lähiesimiestoimintaan ja työterveyshuollon toimintaan. Nämä on ne kaikista tärkeimmät komponentit tässä strategisessa hyvinvoinnissa. Ja näiden melkein 15 vuoden tutkimusten mukaan niin he on nähnyt sen, että jos 1 euron sijoittaa työhyvinvointiin hyvin, niin silloin se tuottaa 6 euroa takaisin. Ja eikö niin, Tarja, että kyse on nimenomaan systemaattisesta johtamistyöstä, ei vain yksittäisistä teoista tai koulutuspäivistä. Joo, kyllä, nimenomaan. Ja tässä seuraavassa käydäänkin pikkusen läpi niitä, että mitkä on ne eri menetelmät, että millä tätä voidaan tätä strategista työhyvinvointia kehittää. Ja siinä on 2 tämmöistä pääjuttua. Eli joko kehitetään sitä työn tuottavuutta tai sitten yritetään vähentää tästä puutteellisesta työhyvinvoinnista aiheutuvia kustannuksia. Jos pistetään sen seuraava eteenpäin, niin tämä tuottavuuden lisäys liittyy näihin, mitä äsken Tiina kävi läpi, eli tähän hyvään johtajuuteen, siihen, että ihmiset on motivoituneita, ne hallitsee sen oman työnsä. Se, että siellä työyhteisössä on myönteinen ilmapiiri ja että ne työt sujuvat, ei ole liikaa häiriöitä, niin kaikella tällaisella tuottavuuden kasvulla voi Aure ja Ahosen mukaan olla jopa 5-10% taloudellisen tuottavuuden kasvun edellytykset. Se tuo semmoisen 5-10% liikevaihtoon lisäystä ja jopa 20-60% lisäystä liikevoittoon. Ja tähän perustuu siihen, että pystytään tekemään enemmän niillä samoilla henkilöstökuluilla, koska aikaa ei esimerkiksi mene liikaa siihen säännökseen. Niin. Ja tähän olisi ehkä hyvä täydentää vielä se, että enemmän tekeminen ei tarkoita, että otetaan selkänahasta enemmän, vaan että ihmiset ihan oikeasti on mukana tekemässä. Ihmiset tekee tehokkaammin sitä työtä, sitä omaa työtä ja osallistuvat enemmän sen oman työnsä kehittämiseen. Sen verran vielä kommentoin tähän listaan, että nuohan ei ole mitään suuria investointeja, että ne on oikeastaan niin kuin toimintakulttuurin ja semmoista ajattelun muutosta, että asioita toki, joihin pitää niin kuin paneutua, mutta ei vaadi välttämättä investointimäärärahoja tai muita. Juuri näin. Pitää vaan olla aikaa sille kehittämiselle. Ei mitenkään mahdottomia määriä, mutta sitä aikaa täytyy olla. Kyllä. Mennään eteenpäin, niin kestetään aikataulussa. Joo, ja sitten nämä puutteellisen työhyvinvoinnin aiheuttamat kustannukset. Nämähän liittyy sitten näihin normaaleihin, esimerkiksi sairauspoissaolokustannuksiin,
Sitten isoilla yrityksillä voi tulla työkyvyttömyyseläkkeestä erittäin suuria maksuja, ihan pienillähän näitä ei tule. Mutta sitten myös näistä tapaturmavakuutusmaksuista ja muuten työterveyshuollon menoista. Eli Kossi Aureakin on ihan laskenut, että Suomessa vuosittain tällainen puutteellinen työhyvinvointi aiheuttaa 25 miljardin euron kustannukset. Ja se on aika paljon, jos ajattelee koko Suomen budjetti on 54 miljardia. Ja tuossa on sitten myös Parvinen on tutkinut tätä tekemätöntä työtä ja toteaa, että työhyvinvoinnin puutteiden aiheuttamat kustannukset on se voi olla noin 10% yrityksen palkkasummasta. Ja sitten kun määrätietoisesti panostetaan tähän työkykyjohtamiseen, niin näitä kustannuksia voidaan vähentää aika helpostikin kolmanneksi. Tuo on muuten ihan totta, on ihan käytännön esimerkki siitä, että miten saadaan, kun otetaan varhaisen tuen malli käyttöön ja aktiivisesti sitä johdetaan sinne arkeen, niin tuo pitää just paikkansa, tuo kolmannes on aivan oikea määrä. Joo, ja jos pidempään tehdään töitä, niin jopa enemmän. Kyllä. Kyllä. Näin. Mennäänkö eteenpäin? Joo. Tässä on sitten se portaikko, millä lailla näiden työhyvinvointiin lisäävien toimenpiteiden vaikutus näkyy sitten siinä tuottavuudessa. Tämä on Työterveyslaitoksen ja Kia Hausen kuva, ja tätä luetaan sillä lailla, että tuolta vasemmalta lähdetään liikkeelle, eli tehdään toimenpiteitä, sen jälkeen nähdään vaikutus henkilöstöön, tavoitteena totta kai saada ihmisten motivaatio ja sitoutuminen kohenemaan ja sitä kautta paranemaan näitä talousvaikutuksia, eli sieltä sairaskulu, tapaturmakulupuolelta päästään monestikin hyvinkin selkeisiin muutoksiin, mutta sitten tuo tehokkaan työajan lisääntyminen, niin se on sellainen, että mikä kannattaa pitää mielessä. Sen mittaaminen ja seuranta on mahdollista ja sitä kannattaa seurata. Se pystytään tosiaan mallintamaan euroissa. Tässäkin on noin kolikot tuolla taustalla. Mutta se systemaattisuus tässä kohtaa täytyy säilyä, eli tavallaan, että ei pysähdytä vaan siihen, että tehdään jotain yksittäisiä toimenpiteitä, vaan että luodaan sellainen jatkuva tuottavuuden johtamiskäytäntö sinne yritykseen, niin päästään sitten vielä tuonne korkeimpaan kolikkopinoon, eli päästään siihen pysyvään työtuottavuuden paranemiseen ja sitä kautta laatu paranee, asiakkaat ovat tyytyväisempiä, ehkä se heijastuu koko siihen toimintaan. Ja helpottaa varmasti myös sitten ylimmän johdon toimintaa myös, että tästä on ihan selkeitä esimerkkejä ja voisi mainita nyt muutaman toimialan, eli varsinkin asiantuntijapalveluja tuottavat yritykset, mutta ihan yhtä lailla hoiva-alan yrityksissä myös ihan selvä paraneminen tässä tuottavuudessa, kun on satsattu sinne henkilöstön johtamiseen ja henkilöstön hyvinvointiin. Ja kaikki tämän lisäksi, niin paitsi että tämä työn laatu paranee ja työn tuottavuus paranee, niin myös nämä innovaatiot lisääntyvät, kun otetaan ne henkilöstön mukaan ideoimaan, miten sitä omaa työtä voi kehittää, niin saadaan paljon enemmän sitten tällaisia pienempiä ja isompia innovaatioita aikaiseksi. Joo, toi onkin hyvä täydennys, Tarja, koska toi innovaatioiden syntyminen, niin yhdistetään tähän sellainen käsite, eli sen yhteistoiminnan kehittäminen siellä yrityksessä. Eli se yhteistoiminta-sanahan on monesti todella peikko ja tietenkin nyt mitä uutisia seuraa, niin monesti liittyy irtisanomisiin, mutta parhaimmillaan kun sitäkin voidaan kehittää, niin sehän on nimenomaan tuohon innovaatioiden syntymiseen ja toiminnan kehittämiseen liittyvä voimavara. Tässä on otteita Lapin yliopiston henkilöstötuottavuuden tutkimuksesta, eli Marko Kestin johdolla tehtyä tutkimusta, niin hyvällä johtamisella ja lähiesimiestyöllä saadaan 10 kertaa parempi tulos kuin säästötoimenpiteillä. Te, joita tämä tarkemmin kiinnostaa, niin laittakaa vaikka viestiä tämän webinaarin jälkeen, niin kerrotaan linkkejä, joista ihan pääsee käsiksi tämmöiseen muutaman minuutin videoon, jossa on osoitettu tämä, että miten tämä tuottavuus sitten saadaan syntymään. Työntekijöiden kanssa kohtaaminen, niin kuin äsken jo puhuttiin, ne toimivat prosessit ja eri menetelmät ja välineet niin lisää sitä työelämän laatua.
Ja Tarja itse asiassa seuraavaksi voisi kertoakin vähän lisää, että mitä innostuneet ihmiset saavat aikaiseksi ja sitoutuneet. Eli se tuottavuuden maaperä oikeastaan piilee siellä innostumisessa, motivaatiossa, sitoutumisessa ja mennäänkö sinne? Joo, kyllä. Eli kun on tutkittu, että mitä se aiheuttaa, kun ihmiset oikeasti innostuu siitä omasta työstään ja miten se vaikuttaa sitten tähän oman työn tuottavuuteen, niin tämmöiset innostuneet ihmiset on jopa 31% tuottavampia kuin ihmiset, jotka tekee vaan sitä työtä esimerkiksi rahan takia. Ja he on jopa 300% innovatiivisempia, eli se ihan oikeasti alkaa tulla sitten niitä kehitysideoita, kun on kiinnostunut siitä omasta työstään. Ja kaiken lisäksi tämmöiset innostuneet ihmiset sairastaa paljon vähemmän kuin muut. Heillä on jopa 60% vähemmän sairauspoissaoloja. Eli sen takia kyllä tähän ihmisten innostamiseen kannattaa panostaa ja hakea niitä eri motivaatiolähteitä, mitä itse kullakin on, jotta he saataisiin innostumaan siitä omasta työstään ja sitten myös oman työn kehittämisestä. Tähän väliin voisi mainita vielä siitä, että on olemassa tällainen motivaatioprofilointityökalu, jolla päästään sitten tänne innostuksen alkulähteisiin kiinni, niin ottakaa yhteyttä, niin kerrotaan. Nyt taitaa meillä aika juosta sen verran, niin mennään eteenpäin, mutta että työkaluja näihin löytyy. Jatkatko Tarja vielä tästä? Joo, eli näitä tällaisia pieniä kehittämistoimia, mitä siellä tapahtuu siellä yrityksessä, näitä kutsutaan työelämäinnovaatioiksi. Ja Marko Kestin mukaan ne on kaikista tärkein tuottavuuden parantamisen lähde. Ja niillä nimenomaan parannetaan jokaisen tiimin jäsenen, jokaisen työyhteisön jäsenen sitä omaa suorituskykyä ja sitä omaa työmotivaatiota. Ja se on tosi luonnollista, kun ajattelee, että jos pääsee itse vaikuttamaan siihen, vaikka siihen oman työn tekemiseen tai sitten siihen, että miten sitten siinä prosessissa toimitaan, niin kyllähän se motivoi itse kutakin. Ja työelämäinnovaatiossa se voima perustuu siihen, että niitä tulee paljon. Eli oikeasti ihmisiä pitää kuunnella ja myös systemaattisesti toteuttaa niitä hyviä ehdotuksia, mitä sieltä tulee. Ja joskus kannattaa jopa toteuttaa niitä, jotka ei tunnu niin kauhean hyviltä, koska kannattaa antaa ihmisten päästä kokeilemaan, että toimisiko tämä tai toimisiko tuo. Jos ei toimi, niin sitten siirrytään takaisin siihen vanhaan käytäntöön. Ja semmoinen pieni nyrkkisääntö on ollut, että jokaisen esimiehen tulisi toteuttaa omassa työyhteisössä vähintään se 3-4 työelämäinnovaatiota vuodessa. Okei. Sitten hypätään, vaikka onkin webinaarista kyse, niin muutamaan kysymykseen. Voitte näitä siellä kukin oman koneen ääressä vähän funtsia, että mihin kohtaan tulee puumerkki, että no joo, meillä toi on kunnossa ja taas toisaalta okei, tohon täytyy vähän nyt sitten paneutua. Meidän kokemuksen mukaan henkilöstön sitoutuminen on tänä päivänä asia, joka puhuttaa kaikkein eniten. Eli osaavia ihmisiä tarvitaan, heistä halutaan pitää kiinni, mutta jollain konstilla täytyy päästä selvyyteen, että mikä se on se tekijä, mikä kutakin siihen työhön sitouttaa. Sen lisäksi sitten työyhteisön tila, eli sujuuko siellä oikeasti asiat vai onko pinnan alla jotain sellaista, mihin pitäisi puuttua. Ja tässä varsinkin myös sitten se toinen nyrkkisääntö tuohon edellisen kalvon jatkeeksi, eli yhtään jos tuntuu siltä, että jokin on pielessä, niin mieluummin liian aikaisin kuin sitten liian myöhään se puuttuminen. Työkykyisyys, siitä jo puhuttiinkin äsken, eli tervettä vai sairasta väkeä töissä. Ja vaikka miten nyt tällä hetkellä menisi lujaa ja hienosti, niin tämä on sellainen asia, että tähän kannattaa muutama ajatus etukäteen jo miettiä, koska jossain kohtaa se mieletön liitokin saattaa lopahtaa, niin sitten, että on askelmerkit valmiina ja on tehty ennakoivia toimenpiteitä. Vaihtuvuus on tervettä, mutta silloin kun se on liian suuri, niin siinä on omat haasteensa ja tässä kohtaa varsinkin se tuottavuuden notkahtaminen on monesti kyllä hyvinkin kriittinen vaihe. Ihan sitten se, että onko perustehtävät hukassa vai hallussa. Tietääkö ihmiset, miksi he on töissä, miten heidän rooli vaikuttaa siihen koko organisaation muuhun toimintaan.
Esimiestoiminnan määrä sekä laatu. Ihan lähtökohtaisesti voitte ajatella, että onko esimiehillä oikeasti aikaa tehdä sitä esimiestyötä. Se on Lappeenrannan teknillisen yliopiston yksi keskeisimpiä tutkimustuloksia tällä hetkellä, eli että esimiestoimintaan varataan liian vähän aikaa. Eli kalenterissa täytyisi olla väljyyttä, ja se on varmasti haaste tänä päivänä, kun sitä työtä on yllin kyllin. Ylimmän johdon ajankäyttö ihan yhtä lailla. Pystyykö ylinjohto keskittymään oikeasti siihen ydinbisnekseen vai meneekö se sitten muihin asioihin? Työelämän innovaatioita, syntyykö niitä ja toteutetaanko niitä se 3-4 vuodessa, mikä oli sitten se minimi. Ja toi työelämän laadun hinta, se on tuommoisena hyperlinkkinä tässä meidän kalvosarjassa. Tästä päästäisiin laskemaan niitä organisaatiokohtaisia työelämän laadun hintalappuja, mutta nyt taidetaan loikata siitä eteenpäin. No mitä voidaan sitten tehdä? Tässä on pienten organisaatioiden näkökulmasta, mutta kyllä näitä ihan yhtä lailla voi isompiinkin soveltaa, eli tavoitteet ja mittarit. Eli kyllähän se siitä asioiden konkretisoimisesta lähtee, että mitä kohti mennään ja mitataan, että missä ollaan menossa. Ollaanko sinne päin vai ihan jo maalia kohti pääsemässä. Esimiesten työnkuva, mikä on valta ja vastuu ja osaako esimiehet sen työnsä, haluavatko he olla esimiehiä. Samoin sitten nuo resurssit, että mitä äsken jo vähän puhuttiinkin, se aika on yksi iso tekijä tässä. Yhteistoiminnastakin oli puhetta, eli työsuojelutoimikunta ja työsuojeluun liittyvät asiat on myös yhteistoimintaa, ja tämä täytyy olla kunnossa sitten ihan jo lainkin perusteella niissä yrityksissä, joissa on yli 20 henkilöä töissä. Yhteistyö työterveyshuollon kanssa. Tämä on sellainen asia, että mihin pitää kyllä aktiivisesti kiinnittää huomiota ja tietoisesti rakentaa sitä yhteistyötä. Se ei välttämättä synny ihan tuosta noin vaan. No siihen jatkumona työkykyprosessit, tämä aktiivinen ennakointi ja semmoisen erilaisen yhteistyön organisoiminen siellä työpaikalla, niin se kyllä kantaa sitten hedelmää. Sitten on Tarjalla muutama sana vielä. Eli jos nyt loppuun sitten ajatellaan, että ketkä siellä työpaikalla sen työn tekevätkään, niin kyllähän ne on ne omat työntekijät. Eli ihmiset tekee ne, ja mitä työkykyisempiä, osaavampia ja motivoituneempia he ovat, niin sitä paremmin he sen oman työnsä tekevät. Ja silloin avainasemassa on juuri nämä esimiehet ja tapa, millä he sitten panostavat tähän alastansa sekä siihen työmotivaation, osaamiseen että työkykyyn. Ja se, mitä heiltä edellytetään, niin on paljon vuoropuhelua, sitä aitoa välittämistä ja sitten omien työntekijöiden osallistamista. Tähän meidän on hyvä päättää tämä henkilöstötuottavuuswebinaari. Jos tuntuu siltä, että haluatte lisätietoja tai apua tai semmoista ajattelukumppania sinne teidän organisaatioon, niin ottakaa yhteyttä. Meillä on kokemus hyvinkin pitkälle tästä ihmisten kohtaamisesta, siitä miten eri tilanteet käännetään menestystekijöiksi, kun ne voi olla tosi haasteellisia. Helppoja ratkaisuja ja meilläkään ei mitään niin semmoista napista painamalla valmista ratkaisua ole, muuten meitä ei kyllä tarvittaisi, mutta ilman muuta ollaan apuna ja halutaan auttaa näissä henkilöstötuottavuusasioissa. Taitaa olla kiitoksen paikka. Kiitos, olette malttaneet olla siellä linjoilla. Meillähän tämä webinaarisarja jatkuu, eli toukokuun lopulla on sitten seuraava ja businesscoach.fi nettisivuilta löytyy parhaiten sitten tietoa. Kiitos. Kiitos ja energistä työpäivää.